Ja nyt tähän kokoukseen on sovittu tämmöinen tilannekuvaus uuden valtuustonkin työn kannalta ehkä suurimmasta megahankkeesta ja Varkauden sosiaali- ja terveydenhuollon palvelujärjestelmän kannalta keskeisestä investointihankkeesta, tästä sote-hankkeesta. Ehkä ajankohtaisena terveisenä voidaan kertoa Matti Semin kanssa maakuntahallituksessa. Tänä aamuna käytiin myöskin laajasti uuden maakuntahallituksen kanssa läpi tilannetta ja myönteistä on se, niin kuin seminaarissakin totesimme, että maakuntahallitus kyllä edelleen pitäytyy ja arvostaa Pohjois-Savon soten yhteydessä tehtyä periaatelinjausta palveluverkon osalta. Ja tarkoittaa siis lokakuussa 2016 maakuntahallituksen ja marraskuussa 2016 maakuntavaltuuston hyväksymällä tavalla, joka perustaa siis järjestelmän kysit ja aluesairaaloiden ja terveyskysten kumppanuuteen ja palveluverkkoon. Tältä osin kyllä, niin kuin tiedetään, käydään keskustelua myöskin kysin ja aluesairaaloiden välisestä roolituksesta ja kumppanuuden syventämisestä. Ja tietysti leikkaustoimintaan liittyvät asiat ovat myöskin, totta kai myöskin varmasti keskustelujen piirissä. Mutta perustuslakivaliokunnan ratkaisun jälkeen tietysti moneen pilottiin käytetyt rahat ovat menneet hukkaan ja koko sote-lainsäädäntö on uudelleen valmisteltavana, mutta meidän maakunnan tämän integraation ja monien LAPE- ynnä muiden hankkeiden osalta työ ei mene tietysti hukkaan, vaan sitä jatketaan. Ja tältä osin on varmasti hyvä nyt, että palvelualuepäällikkö Eija Ruotsalainen avaa tätä sote-näkökulmaa vielä tarkemmin. Kuitenkin on syytä huomauttaa, että sote-lainsäädännön lähtiessä uudelleen lausunnolle valtioneuvostosta, sosiaali- ja terveysministeriöstä, niin kyllä me joudumme täällä käymään sitten tarkemmin läpi tätä investointia Pohjois-Savon osalta, lähinnä ne rajaukset, esimerkiksi omaisuuden ja rakennusten osalta, kyllä niistä tietyllä tavalla joudutaan käymään keskustelua. Ja perustuslakivaliokunnan tulkinnan mukaan, kuten kuulimme apulaisjohtaja Reijo Vuorenolta, omaisuudenkin osalta on tulkintaa, että onko se niin yksinkertaista, että kunnallisen itsehallinnon mukaisesti kunnan omaisuutta jätetään heitteille tai siirrellään, miten sattuu. Että tässä on totta kai monia asioita auki, mutta sosiaali- ja terveydenhuollon palvelujärjestelmä ja varkautelaisten palvelut eivät kyllä ole hävitettävissä. Ja nyt on kysymys jatkuvuuden turvaamisesta meille keskeisten palvelujen osalta. Ja Eija Ruotsalainen, ole hyvä. Seppo Lehto on nyt kouluttautumassa tuolla Barcelonassa, niin mä kerron teille. Onko nyt? Ei vielä. Tässä palaa valo, mutta se pitää olla varmaan hyvin. Kuuluuko nyt? Ei, kuuluu. Nyt kuuluu. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, Seppo Lehto on Barcelonassa kouluttautumassa kardiologisiin asioihin, niin mä nyt sitten esittelen teille tämän terveydenhuollon osuuden ja sitten Jukka Koskinen jatkaa sitten päivittäin teille tähän hankkeeseen liittyvät olennaiset asiat. Mutta mä tosiaankin puhun terveydenhuollosta. Toimiiko tämä? Tämä ei lähde nyt toimimaan tämä. Tai ei tai olla pää. Nyt. Maailma on muuttunut aika paljon tammikuusta, jolloin Tuomas Pöysti antoi Helsingin Sanomille haastattelun, mutta se periaate, mihin pyritään, kun terveydenhuollon rakenteita mietitään, on säilynyt samana ja varmaan kaikki ollaan siitä samaa mieltä, että säästöjä syntyy siitä, kun ihmiset saavat apua ja hoitoa
oikeaan aikaan. Ja voisi sanoa myös oikein mitoitetusti, mistä me puhutaan paljon tuolla lasten, nuorten ja perheiden palveluja mietittäessä. Ja sillä, että näitä palveluita ja apua tuotetaan riittävän varhaisessa vaiheessa, vältytään päätymisestä kalliimpiin hoitoihin. Ja tällä on tietysti myös inhimillinen merkityksensä. Miten Varkaus asemoituu terveydenhuollon kartalle? Terveyden ja hyvinvoinnin laitos kerää tietoa tämmöistä sairastavuusindeksiä varten kaikista Suomen kunnista. Ja tässä otetaan huomioon 7 isoa tautikokonaisuutta. Ja nämä luvut on ikävakioita. Ja jos katsotaan Varkautta, miten me sijoitutaan tuonne kartalle, niin ollaan osa Pohjois-Savoa, jossa sairastavuus on hyvin suurta. Ja Varkaudessa muun maan keskiarvoon verrattuna on 30% enemmän sairastavuutta. Eli täällä on kolmasosa sairaampaa väestöä, jonka terveydenhoitopalveluista meidän pitää kyetä vastaamaan. Se tarkoittaa myös sitä, että tämä ei ole halpaa, vaan terveydenhuoltopalveluiden tuottamisella on iso hintalappunsa. Varkaudessa on paljon kroonisia sairauksia, sydänverenkiertosairauksia, diabeettista, syöpää, aivoverenkiertohäiriöitä, tuki- ja liikuntaelinsairauksia, erityisesti mielenterveysongelmia. Meillä on myös ikääntyvä väestö. Tämä on iso ongelma. Jopa isompi monille muillekin kunnille, mutta että täällä se painottuu näitä palveluita mietittäessä. Ja me ollaan myös pitkien välimatkojen alueella, eli meiltä on täältä KYSiin tunnin välimatka, jonne meidän erikoissairaanhoito suuntautuisi, ellei me järjestettäisi niitä täällä itse. Suurin osa näistä sairauksista pystytään hoitamaan täällä paikallisesti. Tällä hetkellä meillä on siten toimiva terveydenhuoltojärjestelmä, että me pystytään erityisesti iäkkään monisairaan väestön sairauksista suurin osa hoitamaan täällä myös sairaalahoidon aikana. Tätä kuvaa en malta olla esittelemättä, vaikka sairaalan rakentamisesta nyt on tänään tarkoitus puhuakin, koska tämä oli minusta ilahduttava tieto. Eli tämä liittyy nyt siihen sairastavuusindeksiin, jota THL mittaa, jossa oli 7 eri isoa sairauskokonaisuutta. Jos katsotaan, miten Varkaudessa on onnistuttu, niin erityisen ilahduttavaa on se, että vaikka meillä on korkea luku, 30% enemmän sairastavuutta, niin mitä meille on tapahtunut aika lyhyessäkin ajassa, noin 2-3 vuodessa, joka ajoittuu kyllä siihen, että tätä terveydenhuoltoa lähdettiin rajusti muuttamaan, niin tämä sairastavuusindeksi on laskenut lähes 5%, joka on minusta merkittävä. Jos ajattelette, että tämä muutettaisiin euroiksi, niin siitä saataisiin kyllä isoja summia. Hyvin vahva osoitus siitä, että meidän on kannattanut tehostaa tätä terveydenhuoltoa ja tehdä se teidän poliitikkojen tuella. Terveydenhuolto on kustannusvaikuttavaa lähipalvelua täällä Varkaudessa. Me ollaan pystytty kustannusvaikuttavasti tuottamaan Varkauden asukkaille ja myös Joroisten kunnan asiakkaille lähipalveluna kattavat terveydenhuollon palvelut. Meillä on toimiva perusterveydenhuolto, jota tukee erikoissairaanhoito. Ja kaikki tämä on vielä integroituna sosiaalihuollon palveluihin, joka on sen uuden soten tavoite. Myös Leppävirta ja Heinävesi on käyttänyt näitä palveluita. Heinävesi toki sen jälkeen, kun lähti Siun soten piiriin, niin vähemmän, mutta edelleenkin sieltä suuntaudutaan meille esimerkiksi päivystysasioissa. Nyt sitten kun puhutaan näistä tiloista, joissa me näitä palveluita tuotetaan, palvelut on tasoltaan laadukkaita, meillä on hyvin taitavia konkarilääkäreitä potilaista hoitamassa, mutta nämä tilat ei tue nykyaikaista terveydenhuoltoa. Neliöitä on paljon, mutta ne on toimimattomia. Meillä on paljon käyttämättömiä tiloja, sisäilmaongelmien vuoksi suljettuja kokonaisuuksia. Esimerkiksi päivystys on ollut sellainen, jota me ollaan haluttu koko ajan järjestää tehokkaammin toimivaksi ja siten, että esimerkiksi akuutti vastaanotto, jonne tämmöiset vähemmän kiireelliset asiat, mutta sellaiset, jotka pitää kuitenkin hoitaa nopeasti ja ohjautuu, niin pystyttäisiin hoitamaan siinä sen päivystyksen yhteydessä. Eli että ihmiset voisivat kävellä yhdestä ovesta sisälle, eikä tarvitsisi miettiä, että minnekä
ottaa yhteyttä. Niin tämmöinen ratkaisu ei ole noiden tilojen vuoksi ollut mahdollista ja sitä akuuttivastaanottoakin on jouduttu siirtämään sisäilmaongelmien vuoksi tilasta toiseen. Eli meidän oma energia, joka oltaisiin voitu käyttää näiden toimintojen suunnitteluun ja kehittämiseen, niin se on mennyt pitkälti siihen, että me ollaan haettu tiloja, minne aina seuraavaksi siirrytään, että niissä pystytään toimimaan. Eli nämä tilat eivät mahdollista toiminnan tehokasta kehittämistä. Henkilökuntahan on kallis osa terveydenhuoltoa. Me ei pystytä käyttämään henkilökuntaa niin joustavasti kuin haluttaisiin näiden tila-asioiden vuoksi. Meillä on tällä hetkellä paljon sellaista henkilökuntaa, jotka ovat työrajoitteisia siten, että heitä voi sijoittaa noissa tiloissa vain muutamiin yksikköihin, jotta he pystyvät ylipäätään olemaan töissä. Yksi varmistettu ammattitauti on näiden sisäilmaongelmien vuoksi ja kaksi epäilyä. Ja sen lisäksi paljon työterveyshuollon käyntejä erilaisten sisäilmaoireiden vuoksi, jotka on hyvin todellisia. Tästä aiheutuu tehottomuutta ja turhia kustannuksia. Mitä tapahtuisi, jos Varkaudella ei olisi omaa sairaalatoimintaa? Se tarkoittaisi sitä, että KYSiin tarvittaisiin huomattavasti lisää potilaspaikkoja. Siellä on jo nyt rakennettu valtavasti, mutta edelleenkin pitäisi rakentaa lisää, jotta kaikki nämä potilaat, jotka tällä hetkellä pystytään täällä hoitamaan, niin voitaisiin hoitaa siellä KYSissä. Tämä olisi tosi kallista ja tehotonta. Eikä se myöskään olisi tämän maakunnallisen POSOTEn edun mukaista. Seppo on puhunut, että jos näin kävisi, niin potilaita hoidettaisiin Viitostiellä. Ja se ei tietenkään ole tavoiteltavaa. Täällä olisi ambulanssiralli, joka kuljettaisi näitä potilaita, jotka nyt on saaneet hyvää hoitoa täällä, niin kyllä. Hoidon porrastus on asia, jonka puolesta me puhutaan. Eli KYSin rooli olisi vaativa erikoissairaanhoito. Sillä on ilman muuta oma paikkansa ja on järkevää hoitaa siellä monia asioita. Mutta on tarkkaan mietittävä, että mitkä näistä asioista on kuitenkin sitten täällä meillä toteutettavissa. Olen viikonloppuna päivystänyt ja jälleen kerran ajattelin, että on se vaan hienoa, että me saadaan nämä ihmiset hoidettua inhimillisesti tuolla omalla paikkakunnalla. Turvallinen jatkohoitomahdollisuus poistuu. Sitä johtaisi vääjäämättä siihen, että nämä potilaat joutuisivat olemaan pitempään KYSissä, vaikka nopeasti pyritäänkin kotiuttamaan, mutta kun se ei aina ole mahdollista, niin silloin nämä hoidot toteutuisi kalliissa erikoissairaanhoidossa. Eniten tästä sairaalatoiminnan loppumisesta kärsisi Varkauden väestö. Eli tämä kokonaisuus, että meillä on hyvä perusterveydenhuolto, toimiva erikoissairaanhoito, joka sisältää myös sairaalahoidon, on osoittautunut täällä hyvin onnistuneeksi ratkaisuksi. Tämän viimeisimmässä Suomen lääkärilehdessä julkaistun artikkelin haluaisin myös teille esitellä. Tässä on dosentti Matti Hirn kirjoittajana, joka on HUSin lääkäri, joka on ollut hyvin vahvasti keskittävä yksikkö kuitenkin. Dosentti Matti Hirn on ortopedi ja hän otti lääkärilehdessä kantaa siihen, että tekonivelten leikkausten keskittäminen ei toisi etuja. Ja minusta tässä on hirmu hyviä tämmöisiä lauseita, jotka pätee muutenkin tähän terveydenhuoltoon siihen, että miksi keskittäminen ei ole järkevää. Ja tämä oli minusta hyvin sanottu, että keskittämistä organisoiva taho on sama, jolle keskitetään ja edut on mietitty keskittäjän näkökulmasta. Ei tässä ole kuunneltu niitä, jotka täällä aluesairaalatasolla tekevät tätä työtä. Minkäänlainen tutkimusnäyttö ei tue sitä, että esimerkiksi tekonivelkirurgia pitäisi tuottaa isossa sairaalassa, jossa tehtäisiin 600 leikkausta vuodessa. Siitä ei ole minkäännäköistä tutkimusnäyttöä, hän oli vahva tieteellinen osoitus siitä, että ei ole perusteita sille, etteikö tämmöinen pieni yksikkö voisi toimia tehokkaasti. Ruotsissa tekoniveliä leikataan, siellä on maailman parhaat leikkaustulokset ja siellä ne yksiköt on nimenomaan pieniä, sellaisia niin kuin meilläkin täällä näin. Eli tässä on sitten lista kolmesta keskeisestä kysymyksestä, jotka nyt tulisi miettiä, kun uuden sairaalan tarvetta mietitään. Halutaanko, että lähipalvelut säilyvät alueellamme ja niitä vahvistetaan?
Halutaanko, että peruspalveluihin kiinteästi liittyvät erikoissairaanhoidon poliklinikkatoiminnat tai erikoislääkäripalvelut säilyvät alueellamme ja ne muodostavat lähipalvelukokonaisuuden? Ja halutaanko, että alueemme palvelutaso ja elinvoima säilyy hyvänä ja uudistuksella voidaan turvata erityisosaamista, palveluita ja työpaikkoja? Tässä on tämä linjaus, jonka maakuntahallitus ja maakuntavaltuusto ovat tehneet, jolla tämä tilaisuus myös avattiin. Eli siellä POSOTEn tasolla on linjattu, että POSOTEn alueella terveydenhuollon rakenne perustuu 3 keskuksen seudulliseen malliin. Iisalmi, Kuopio ja Varkaus. Iisalmessa remontoidaan parhaillaan terveydenhuollon tiloja. Kuopio on rakentanut vahvasti ja meillä täällä Varkaudessa tarvitaan toimivat tilat, jotta me voidaan olla uskottava toimija tässä 3 keskuksen yhtälössä. Tällä ratkaisulla on linjattu tulevien vuosikymmenien Pohjois-Savon terveydenhuollon rakenne ja tuotannon pääpaikat. Kiitos. Kiitoksia selvästä esityksestä ja käydään tästä kysymyksen muodossa keskustelua. Ja nyt sitten tästä teknisen puolen toteutuksesta nykyisen näkymän mukaan kiinteistöpäällikkö Jukka Koski. Joo, herra puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut, hyvä Lehterin väki. Eli minua on pyydetty vähän tilannekatsaus tästä terveyskampushankkeesta ja mä vähän taustotan tuonne parin vuoden takaiseen aikaan ja käyn vähän nykytilannetta läpi ja sitten hieman tulevaa, että miten tämä prosessi tässä etenee. Eli mennään ihan tuonne 2 vuoden takaiseen aikaan, jolloin kaupungin hallitus päätti toimeksiannolla sosiaali- ja terveystoimen sekä teknisen toimen kilpailuttamaan asiantuntijapalvelut ja käynnistämään tämän hankkeen hankesuunnittelu. Ja heti siinä syyskuun aikana niin kaupungin hallitus nimesi työryhmän, mikä aloitti tämän työn, mitä nyt on sitten 2 vuotta tehty, ja se työryhmä näkyy tuolla taululla. Hieman käyn tätä palveluntuottajien kilpailutusta läpi, eli työryhmä lähti valmistelemaan asiantuntijapalvelujen kilpailutusta julkisen hankinnan kautta, ja siinä käytettiin rajoitettua menettelyä, eli rajoitetussa menettelyssä osallistumishakemuksiin on annettu tarkat vaatimukset siitä, kuka kilpailuun voi osallistua. Ja tämä jaettiin sitten toiminnalliseen suunnitteluun ja hankesuunnitteluun, missä me saatiin osallistumishakemuksia toiminnalliseen suunnitteluun 3 kappaletta. Niitä ei terveydenhuolto, sosiaali- ja sairaalaympäristössä oikeastaan enemmän olekaan Suomessa. Ja 9 kappaletta sitten tuohon rakennepuoleen. Osallistumishakemukset saapui tuolla marraskuussa, missä kaupungin hallitus päätti sitten hyväksyä kaikki kilpailuun osallistuvat tarjoajat. Joulukuussa sitten, saman vuoden joulukuussa, julistettiin kilpailu, missä sitten tarjoukset joulukuun alkupuolella sitten saatiin. Ja kaupungin hallitus sitten päätti myöhemmin 18.1.2016 sitten projektiryhmän esityksen mukaisesti valita sitten nämä konsultit tähän kyseiseen hankesuunnitteluun. Hieman taustotan tuota hankesuunnittelua. Meillähän hankesuunnittelu jakautui 3 eri osaan, mutta hankesuunnittelun pääperiaatteenahan on nimenomaan etsiä vaihtoehdot ja lähtökohdat siihen, että millä tavalla hanke voidaan toteuttaa. Ja hankesuunnittelun roolihan on se, että se reunaehdot muodostaa sitten sille kyseiselle hankkeelle. Ja niin kuin äsken tuossa vähän valotin, niin vähän haluan tarkemmin kertoa sitä, millä tavalla tämä hankesuunnittelu eteni. Eli,
Eli meidän hankesuunnittelun lähtökohtana oli se toiminnallinen suunnittelu, se oli kaiken niin kuin keskipisteessä. Eli ensin lähdettiin miettimään se toiminnallisuus nimenomaan sosiaali- ja terveyspuolen näkökulmasta, ennen kuin lähdettiin menemään sitten rakennus- ja rakennetekniikan selvityksiin. Ja tälleen tämä meillä sitten muodostui kokonaisuutena niin kuin hankesuunnitelmaksi, missä sitten tehtiin myös tuo talouden mallintaminen, mikä tuli suorahankintana Kuntarahoituksen tytäryhtiö Inspiralta. Ja niin kuin puhuin tuossa äsken, että Inspiral teki tämän toteutus- ja rahoitusmalliratkaisun, niin siinä on verrattu 4 eri toteutusmallia, eli perinteisiä mallia niin, että se suunnitteluvastuu on tilaajalla tai sitten, että suunnitteluvastuu on sitten sillä tarjoajalla sekä sitten hyvin paljon terveydenhuollolla tälläkin hetkellä käytettyä allianssimallia sekä elinkaarimallia. Rahoitusvaihtoehtossa käytiin 3 eri rahoitusvaihtoehtoa, mistä saatiin sitten 12 erilaista simulaatiota ja Varkauden kaupungille siinä hankesuunnitelmassa sitten tämä elinkaarihanke kiinteistöliisingillä niin osoittautui sillä hetkellä niin parhaaksi vaihtoehdoksi. No sitten sitä projektiryhmän työskentelystä. Projektiryhmähän työskenteli ja noin 1,5 vuotta näiden kumppaneiden kanssa ja lokakuun 11. päivä luovutti sitten tämän hankesuunnitelman ja päätti yksimielisesti esittää uuden rakentamista kiinteistöliising rahoituksella elinkaarimallina. Kaupunginvaltuuston käsittelyyn tämä meni tammikuun lopulla ja valtuusto päätti silloin 30.1. sitten hyväksyä sen hankesuunnitelman ja tehdä periaatepäätöksen silloin hankkeen toteutus- ja rahoitusmallista. Ja samassa kokouksessa sitten päätettiin lähteä hakemaan sitä sosiaali- ja terveysministeriön rakennushanketta koskevaa poikkeuslupaa. Sitten helmikuussa niin kaupunginhallitus sitten nimesi hieman eri ryhmän kuin oli meillä projektiryhmä, niin nimesi sitten sen valmistelevan työryhmän, mikä lähti sitten POSOTEN kanssa yhteistyössä vielä viilaamaan sitä meidän hankesuunnittelua ja sitä tehtiin noin 3 kuukautta sitten sitä valmistelevaa työtä. Mutta sitten mennään tuohon oikeastaan kevääseen eli millä tavalla me edettiin siinä, eli käytiin sitä tiivistä keskustelua POSOTEN arviointiryhmän kanssa ja sitten tuolla 17.3. kävin esittelemässä sitten työn tulokset arviointiryhmälle ja siellä arviointiryhmä sitten näytti vihreätä valoa meidän hankesuunnitelmalle kokonaisuutena, minkä jälkeen projektiryhmä sitten 24. päivä pystyi hyväksymään meidän oman hankesuunnitelman niin, että sitä voitiin lähteä viemään eteenpäin. Eli siellä on noita keskeisiä päivityksiä, mitä POSOTEN arviointiryhmä hankesuunnitelmaan tämän valtuuston päätöksen jälkeen sitten edellytti, eli se vanha tehtaan sairaala 36 vuonna tehty, niin se on hankesuunnitelman ulkopuolelle rajattu, samoin leikkaustoiminnot valtakunnallisen linjauksen mukaisesti. Ja sitten tämä psykiatrian toiminto tällä hetkellä niin on hankesuunnitelmassa täysin POSOTEN linjauksien mukainen, mutta sen tarkastelu on mahdollista sitten myöhemminkin. Et siinä ne ehkä suurimmat, ja sitten me on jouduttu jonkun verran tilaohjelmia ja kustannuksia päivittämään siinä yhteydessä. Sitten mennään tähän lupaprosessiin, eli oikeastaan se kaikista tärkein oli tämä POSOTEN ohjaus- ja seurantaryhmä, minkä puheenjohtajana Kari Rajamäki toimii ja Raimo Koikkalainen siellä ryhmän jäsenenä, eli tuolla 27. päivä sitten, kun oli saatu POSOTEN arviointiryhmän linjaukset, niin tämä meni sitten sinne käsittelyyn ja siellä sitten esittelijänä oli silloinen kiinteistöjohtaja Kyssistä Mikko Holmeeni, mikä esitteli tämän meidän hankkeen ja tuossa on lyhyesti vaan suora otos sitä Mikon kalvoista ja siinä yhteydessä
ohjaus- ja seurantaryhmä otti niin kuin myönteisen kannan Varkauden hankkeelle ja teki linjauksen sitten tälle arviointiryhmälle. Arviointiryhmän käsittelyyn tämä meni sitten sen jälkeen, kun se ohjaus- ja seurantaryhmä oli ottanut myönteisen kannan. Ja tässä sitten 24.4. saatiin sitten arviointiryhmän lausunto, mikä meille oli niin kuin tämän STM-hakemuksen niin kuin edellytys. Ja se on sitten siellä hakemuksen liitteenä. Mä en lähde sitä erikseen tässä esitelmöimään. Ja heti seuraavana päivänä jätettiin sosiaali- ja terveysministeriön hankehakemus. Ja sitä sitten työstettiin noin pari kuukautta ja sitä vielä 15.6. sitten päivitettiin. Ja varsinainen sosiaali- ja terveysministeriön hankelupa sitten on allekirjoitettu 20.6. eli semmoinen pari kuukautta se oli sillä käsittelyssä ja siinä on erilainen määrä. Sitten lisää kysymyksiä. Minä otin tuossa vielä iltapäivällä päätöksen perusteluita yhden sivun tuossa, eli siinä on oikeastaan kolmella ranskalaisella viivalla niin päätöksen perustelu, millä tavalla tämä päätös on siellä muotoutunut. Miten tämä seuraavana etenee tämä hanke, niin meillä on huomenna projektiryhmän kokous, missä me tehdään kaupungin hallitukselle päätösesitys, että voitaisiin tämän hankkeen kilpailutuksen asiakirjojen valmistelu käynnistää ja se tulisi sitten kaupungin valtuuston käsittelyyn nämä asiakirjat, niin tuossa on tavoite marras-joulukuun aikana, mutta nyt näyttää vahvasti siltä, että mennään kyllä ensi vuoden puolelle tammikuuhun, milloin se saadaan sitten teille käsittelyyn. Totta kai syksyn aikana niin mahdollisuuksien mukaan perehdytetään hankkeeseen lisää. Mä hieman valotan kilpailutusasiakirjojen, kun on kysymys elinkaarihankkeesta, niin siinä ei pelkästään suunnittelua kilpailuteta, vaan siellä käydään hyvin tarkkaan vielä läpi noita toiminnallisia vaatimuksia, talotekniikan vaatimuksia, maksumekanismeja, ylläpidon vaatimuksia. Eli se on äärimmäisen työläs ja koko hankkeen kannalta ihan keskeinen asia, että tämä tehdään rauhassa ja hyvin. Mikäli se kilpailutus sitten päästään tuossa syyskuun aikana aloittamaan ja saadaan se tuonne tammikuulle, niin miten tämä sitten etenee, niin sitten se tulee se, niin kuin puhuin tuossa äsken, niin valtuuston käsittelyyn, sitten nämä kilpailutuksen käynnistäminen ja se vie sitten se kilpailutus noin 6 kuukautta. Ja varsinaiselle investointipäätökselle tämä, mikäli aikataulussa edetään, niin tulee aikaisintaan sitten syksyllä 2018 ja siihen mennessä varmaan nämä tässäkin tilaisuudessa esillä olleet muut linjaukset varmaan toivon mukaan on selkeytynyt. Ja se mitä meillä rahaa tähän on varattu tälle vuodelle talousarviossa on varattu 100 000 ja siitä on alle 10 000 käytetty ja ensi vuodelle esitetään tähän valmisteluun talousarvioon sitten 200 000. Kiitoksia. Kiitoksia. Ehkä ihan nyt muutama sana tuosta Posolten ja myös tämän aamun keskusteluista. Mä ymmärrän, että on nämä kalvot, jotka Eija täällä esitti, niin niissä oli tämmöinen kysymä, hyväksytäänkö ja onko meidän tavoitteena. Ja ikään kuin vähän niin kuin myöskin tämän keskittämisen kritiikki. Ja tämä on kyllä sillä tavalla totta kai hyvä tuoda esille, että ne on oikeastaan ollut ne argumentit ja ne integraation lähtökohdat, joilla muun muassa Varkauden malli vahvistettiin onnistuneena taloudellisena inhimillisenä toimintamallina aikoinaan koko Posotessa. Ja se on myöskin niin kirjattu jopa eduskunnan mietintöihin jo viime kaudella ja on myöskin tällä kaudella ministeriön puolella vahvistettu. Minä sanoisin tämän uskon vahvistamisen jälkeen nyt, että olisi
erittäin tärkeä, että me voidaan kyllä pitää itsestään selvänä tämän palvelujärjestelmän jatkuvuuden varmistamista. Se on niin kuin oltava selkeä tahtotila, ja tätä epävarmuutta ei pidä tulla täältä eikä mistään muualta, vaan koska maakuntaliitto, joka johtaa koko soten toteutusta Pohjois-Savossa, on nykyinenkin hallitus hyvin yksimielisesti jatkamassa aikaisempia linjauksia. Ja kysymys on siitä, että mä pelkään, että jos syntyy tällaista kysymyksen asettelua, niin epävarmuus esimerkiksi työpaikkojen ja terveydenhuollon ihmisten sitoutumisesta paikkakunnalle voi vaarantua. Ja myös Varkauden vetovoima kärsii, jos tulee tällaista epävarmuutta. Että toivon, että me voidaan viestiä tältä osin vahvuutta, mutta totta kai aivan yhtä lailla pitää olla rehellinen siinä, että valtakunnan sote voi rämpiä vielä, mutta maakunnallinen palvelujärjestelmä, se kuitenkin kehittyy. Aikataulut voi paukkua valtakunnan puolella, se ei muuta kuitenkaan tätä meidän lähestymistapaa, mutta se on niin kuin tuossa kiinteistöpäällikkö Koskinen viittasi, että kyllä tarkalleen käynyt läpi, niin osoitessahan tuli, ei päätöstä, mutta ikään kuin STM käsittelee liittyvä semmoinen tietty kriittinen rajaus, joka liittyy siihen, että vanha kaupunginsairaala on turhan kallista hallintotilaa tulevaan soteen. Ja sehän rajattiin pois. Mutta yhtä kaikki myöskin edelleen käydään keskustelua leikkaustoimintaan liittyvistä rajauksista. Ja tältä osin maakuntaliitto omalta osaltaan keskustelee tietysti myös KYSin kanssa ja omalta alueelta halutaan tätä hoitaa. Semmoinen asia on tiedoksi, että tähän liittyen perheiden ja sosiaalisen puolen näkökulmahan ei kovasti ole tullut tässä meidän sote-keskustelussa esille ja on aiheellisesti valtuutettujen taholta viitattu siihen, että pitäisi sosiaalista puolta ja tätä sosiaaliseen kriisiin liittyvää tarkastelua lisätä ja tätä varmasti valtuuston jatkotyössä toteutetaan. Ja Teija Ruotsalainen on meillä pysyvä tähti. Syyskuun valtuuston alussa hän esittelee meille tätä lasten, nuorten, perhe, eli tätä SOS-lapsikylään liittyvää hanketta myöskin etukäteisinfossa. Ja sitten kaupunginjohtaja ja meidän talousporukka tulee käymään sitten tarkemmin läpi vielä tätä taloudellista toteutusta, mutta ei sotketa niitä tänä iltana, vaan puhutaan tästä soten perushommasta ja kiinteistöpäällikkö Koskisen puoleen pyydän lisäkysymyksiä nyt. Olkaa hyvä. Valtuutettu Roosterman aloittaa. Kiitoksia puheenjohtaja. Kaikki ollaan samaa mieltä sitä, että me tarvitaan tänne uusi kiinteistö näille sote-tiloille tai sairaalan tiloille, koska se vanha on pikkuhiljaa rapistumassa. Eli joskus esiteltiin, mä oon aina kiinnostunut talouspuolesta, niin olisin kysynyt tuosta kilpailutuksesta sillä tavalla, kun meille joskus esiteltiin täällä, jos muistan oikein, niin 32 miljoonan investointi, ja sitten se rahoitustapa on vähän niin kuin auki, että miten se rahoitetaan, mutta se investointi, että tehdäänkö tämä nyt, silloin sanottiin, että investointi pitää sisällään kaiken. Meillä on noista kouluhankinnoista vähän karvaita muistoja, niin sen takia kysyn tässä, että tehdäänkö tämä nyt sitten niin sanotusti käänteisenä kilpailutuksena, että sanotaan, että 32 miljoonaa on yläraja ja se pitää sisällään kaiken. Eli että se, mitä sillä saadaan, niin otetaan. Vai annetaanko tässä niin kuin kilpailutuksessa tavallaan vapaat kädet niille tarjoajille tehdä sitten kakku mieleisekseen, koska siinä on se riski, että sen jälkeen meillä on täällä synnytyssairaalasta lähtien kaikki palvelut, mutta siinä on ykkönen edessä, että se on 132 miljoonaa. Että tehdäänkö tämmöinen niin kuin ylärajattu kilpailutus, että se on todella se 32 miljoonaa sisältäen kaikki, niin kuin meille on luvattu? Tämä on hyvä kysymys, kun se talous käydään myöhemmin läpi, niin tämä on aika olennainen tähän hankkeen mitoitukseen liittyvä valtuutettu Roosterman kysymys. Tässä varmaan Lehtonen, tekninen johtaja, vastaa tähän, mutta millään tavalla
asiaan kuuluvana päinvastoin asiattomana kommenttina voisin todeta, että 80-luvun alussa, kun toteutettiin pääterveysaseman rakentaminen ja aluesairaalan laajennus, niin se maksoi tasan 32 miljoonaa markkaa. Ja se toteutustapa oli kansanterveystyön suunnitelma valtakunnallinen sellainen, jossa oikein painetuissa valtioneuvoston paperissa luki, että Varkauden pääterveysaseman aluesairaala maksaa 32 miljoonaa markkaa. Jostain syystä kaikki meni. Mutta miten se Lehtonen nytten? Ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, toki ei ole vielä lukittu, että viedäänkö se käänteisenä urakkana, niin kuin valtuutettu Ruuston esitti, eli kilpaillaan laadulla hinta lukittuna. Tämä ratkee lopulleen tietysti, kun nämä lähdetään nämä kilpailutusasiakirjat laatimaan. Ja toki me tullaan ohjaamaan, te tuutte ohjaamaan sitä sisältöä, eli missään tapauksessa mitään vapaita käsiä ei tulla siinä antamaan, eikä se sisältö, mikä tulee, niin sehän on täällä määritelty ja tullaan täällä tarkemmin vielä jatkossa määrittelemään. Se, mikä pitää muistaa näissä, niin se, että onko se rakennuksen hinta 32 tai 33 miljoonaa, on marginaalinen kysymys, koska ne käyttökustannukset elinkaaren aikana on 95% siitä kokonaiskustannuksista ja se rakennus on vain se 5%. Eli sitä miljoonaa tai kahta ei kannata väärässä paikassa säästää ja sillä lailla tuoda lisäkustannuksia sitten siihen elinkaaren ajalle. Tässä ja mikä on marginaalinen Valtterin koulun miljoonat vai mikä, mutta kyllä tämä Valtteri Rostromin kysymys sillä tavalla tuo inhottavaa menneisyyttä mieleen, että onhan se selvä, jos me graniittiin hakataan miljoonaluvut ja järjestetään kilpailut, niin tahtoo se kyllä yleensä mennä. Et kyllä tässä varmaan on syytä syventää vielä tätä pohdintaa myöskin tästä raamituksesta, koska siitä hankkeestahan on myöskin tietyt osat liikkunut vähän epävarmalle alueelle. Mä pyydän valtuutettu Tuomista, että varsinaisia puheenvuoroja, ei repliikkejä, kun on kysymykset. Valtuutettu Ropponen. Arvoisa puheenjohtaja, pyytäisin tarkentamaan, että mitä tarkoittaa psykiatrian osastotarve on vielä auki, avaamasta vähän laajemmin. Joo, tämä on kyllä erittäin tärkeä asia ottaa kiitos tästä kysymyksestä, koska ei ainakaan maakunnassa ole kyseenalaistettu meidän psykiatrisen osaston hommaa, jossain keskusteltiin, mutta kyllä se on erittäin tärkeä osa tätä meidän sote- ja sosiaalipuolella on nyt jäänyt vähän liian vähälle, mutta tuutko Eija tänne, kun varmaan tulee palveluihin liittyen, voisit aina välittömästi vastata, että seuraavan tarvitsee kysyä sitten samaa vaikka. Niin. Otetaan tämä Pietarinen. Ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, tämä psykiatria on puhututtanut tuolla POSOTE-valmistelussa siinä psykiatrisessa työryhmässä. Siellä on arvioitu osastohoidon tarvetta ja siellä on ollut kyllä sellaisia pyrkimyksiä, että psykiatrinen hoito keskitettäisiin Kuopioon, mutta Varkaus on siellä hyvin selkeästi esittänyt, että me halutaan säilyttää täällä tämä osasto, jossa on paljon paljon etuja varkautalaisten psykiatristen potilaiden hoidon kannalta. Eli varmaan voiko sanoa, että se kuuluu hankkeeseen. Se kuuluu hankkeeseen, se on siinä hyvin vahvana mukana. Valtuutettu Tuominen, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, tuosta vielä mahdollisesta leasing-rahoituksesta, niin oliko nyt ajatus niin, että se toteutetaan tällaisella Vallatie nelosmallilla, eli kun silloin tehtiin tuolta Järvenpäästä Lahteen nelostie ja se tehtiin tällaisena kokonaisurakkana ja se oli sitten liisattu valtiolle, vai tuleeko tässä erillinen leasing-rahoitusosuus ja sitten tämä rakennuttaja on ihan oman. Nyt on pakko rajata kaupunginjohtajankin toivomuksesta, koska tämä menee nyt koko ajan tähän rahoitusmuotoon. Ja se vaatii omat alustukset ja ihan just nämä tärkeät keskustelut. Sovitaan, että siinä syyskuun valtuustossa otetaan siihen alkuun tämä talouspuoli ja virkamiehistö tietää myös siihen erityisesti valmistautua. Ja sitten valtuutettu Immonen. Arvoisa puheenjohtaja, kysymys Eija Ruotsalaiselle.
Varkauden sairastavuusindeksi 30%. Onko tämä viime vuosien tutkimustrendi vai onko sairastavuusindeksiä mitattu ja sen kehitystä Varkauden alueella pitemmän ajan? Kiitos. Arvoisa puheenjohtaja, kyllä tätä on seurattu useiden vuosien ajan. 2002 sairastavuusindeksi oli 138, joka oli korkein lukema, mihin minä pääsin käsiksi. Kyllä THL on tehnyt tätä seurantaa pitkään. Kiitoksia. Ja valtuutettu Martikainen, ole hyvä. Herra puheenjohtaja, minä jatkaisin tuolta Ahtinikosen kysymykseen, kun todettiin täällä, että varkautalaiset ovat keskimäärin kipeämpiä kuin muut. No onko sitä tutkittu, minkälaisia kippeitä ne on? Mistä se johtuu? No niin, vähän sairastavuuden anatomialla. Arvoisa puheenjohtaja, kyllä sitä on tutkittu nimenomaan näillä sairastavuusindekseillä. Niihin päästään porautumaan. Siinä oli siis 7 suurta sairauskokonaisuutta, joita tällä indeksillä seurataan. Ja sieltä pääsee sieltä THL:n sivulta katsomaan varkautelaisten sairastamista. Täällä on paljon psyykkistä sairastamista, sydän-verisuonisairauksia, hengitystie- ja elinten sairauksia. Ja toki sitten näitä elintapasairauksia, diabetesta ja valtimotautia. Kiitos. Ja valtuutettu Ikonen. Kiitoksia, puheenjohtaja. Esittäisin kysymyksen koskien tästä hankkeen kilpailutuksesta, koska tässä on kyseessä varmaan yksi merkittävimmistä julkista hankinnoista seuraavana vuosina meidän kaupungissa. Niin kiinteistöpäällikkö Koskinen toi esiin omassa puheenvuorossa muun muassa tämmöisen termin kuin rajoitettu menettely. Niin haluaisin esittää hänelle kysymyksen kautta sitten tekniselle johtaja Lehtoselle, että millä tavalla tässä hankkeessa on huomioitu tai tullaan huomioimaan paikallisten yritysten mukanaolo lähinnä hankintastrategian hengessä. Kiitos. Tässä on nyt oikein mahdollinen pilotti meidän tänään tekemille uusille hankintamaailmoille. Kohta kerrotaan, miten se vaikuttaa käytännössä, mitä me kohta päätetään. Mutta valtuutettu Immosella oli vielä, sitten voidaan ottaa lopuksi tämä puheenjohtaja. Arvoisa puheenjohtaja, kysymys on Jukka Koskiselle. Tämä on ihan kuntalaisen perspektiivistä nähtynä. Voidaanko käsittää näin, että tämä sairaalaprojekti toteutetaan niin, että vanha sairaala on tämä projekti ulkopuolella kokonaan, ja sitten nämä uudet toimitilat rakennetaan tähän leasing periaatteella näiden matalien rakennusosien tilalle. Ja sitten, että miten tämä siirtymävaihe toteutetaan, kun tämähän tulee olemaan valtava operaatio, että tämä potilasturvallisuus säilyy ja pystytään hoitamaan potilaat myöskin tämän rakennusajan. Kiitos. Kiitoksia. Otetaan ensin Jukka Koskiselta tämä, miten tämä operaatio tehdään niin, että meillä palvelut todella pyörii, niin tämä kuvaus, sitä ei ole tässä kokouksessa käyty kenellä. Kyllä. Joo, hankesuunnittelussa on tuotu esiin, ja se hankesuunnittelu on kaikkien valtuutettujen saatavilla, eli kaikki, jotka haluaa hankesuunnitteluun tutustua toiminnalliseen suunnitteluun, on minun yhteydessä, niin minä sen PDF-nä kyllä toimitan. Mutta tuohon kysymykseen tosiaan, niin se on ajateltu niin, että me ei väistötiloja tarvita. Eli tällä hetkellä se alueen tämmöinen mallintaminen, miten se siihen mahtuu, niin se on tällä hetkellä sen parkkipaikan alueen kulmalla, mihin me voidaan toteuttaa sen bruttoalan kokoinen rakennus, mitä me tarvitaan. Kiitoksia. Ja nyt sitten tekninen johtaja Lehtonen kertoo, miten uusi hankintastrategia muuttaa entistä elämää tässä hankkeessa. Arvoisa puheenjohtaja, toki kun on tämmöisestä elinkaarihankkeesta kyse, niin silloin on käytännössä yksi päävastuullinen, yksi pääurakoitsija. Se, miten sinne pystytään sitten hankinta-asiakirjoissa sisällyttämään paikallisuutta, eli aliurakointia, niin sitä en osaa vielä tässä yhteydessä määritellä, ennen kuin hanketta lähdetään eteenpäin viemään. No niin, enpä sano mitään, valtuusto kohta varmaan sanoo. Nyt kiitän tältä osin.
Meijer ruotsalaista ja Jukka Koskista. Ja palataan tosiaan vaikka syyskuussa tähän taloudelliseen puoleen. Se on todella tärkeä asia myös ottaa tässä alussa esille. Info merkitty tiedossa.